No niin, hyvää iltapäivää. Pitäisköhän sanoa, että pitkästä aikaa. Tammikuun 27. päivä. Mä oon saapunut Pohjois-Pohjanmaalle. Ja mulla on alkamassa tämmönen 4 vuorokauden hiihtoreissu Pajupuronsuon luonnonsuojelualueelle. Tai jos tarkkoja ollaan, niin Pajupuronsuon luonnonsuojeluohjelmien alueelle. Siinä on ilmeisesti joku säädöstekninen seikka tai joku tämmönen. Tää on tässä muutama kilometri Kuusamon eteläpuolella. Ei mikään järkyttävän kokoinen alue, joku 34 kilometriä, mutta jos ottaa huomioon, että se on aika yhtenäinen se alue ja näinkin etelässä ja se on käsittääkseni pysynyt aika luonnontilaisena tosi pitkään, niin siinä mielessä se on aika huomattava. Ja sen takia mä oon tietysti nyt menossa katsomaan sitä. Lähdin äsken hiihtämään tuosta Viitostien varresta ja lähdin vähän seurailemaan yhtä vanhaa metsätietä, mutta se oli hyvä suunnitelma, mutta ei se ole ihan niin hyvin toiminutkaan. Täällä on vähän huono hankikanto ja musta tuntuu, että siinä tiellä, eli vähän avoimessa kohdassa, upottaa tosi paljon. Välillä se sitten katoo taas ihan kokonaan, niin mä oon nyt vähän kompassisuunnalla mennyt ja välillä se tie tulee vastaan. Ja jossain vaiheessa mä siirryn sitten vähän isommalle metsätielle, minkä jälkeen mulla on aika selkeä reitti sitten sinne Pajupuronsuon alueen itärajalle. On kyllä jotenkin tyly aina lähteä liikkeelle auringonlaskun jälkeen. Ei oikein voi muuta kuin siitä tieltä vaan lähteä pimeeseen metsään ja yrittää etsiä sen oikean reitin. Tuo hankikanto on tosi huono. Et väliluppo on ihan niinku pohjaan asti ja sitä luntaa välillä tonne niin melkein vyötäröön saakka. Aika raskasta on eteneminen ja toi Ahkiokin on tommonen valtamerilaiva, että sitäkin saa raahaa aika voimalla perässä. Mutta kyllä mä oon tässä mielestäni oikeaan suuntaan menossa ja jos nyt pääsis vaikka sinne alueen sisälle edes tänään, niin olisi ihan hyvä. Et on tässä vielä muutama tunti aikaa ja sit kyllä pitäisi alkaa miettiä nukkumista. Mutta eiköhän tää tästä. Just erotin tuolta jostain kaukaa, kun otin tuon otsalampun pois, että täällä on joku avosuo. Näkyy jotenkin läntistä taivasta vasten tämmönen avoimempi kohta. Mä oon nyt sit virallisesti siellä luonnonsuojelualueella. 3 tuntia meni tossa ihan muutaman kilometrin pätkässä. Et meinas kyllä vähän semmonen epätoivoinen olo iskee jossain vaiheessa. Mutta sit mä löysin sen toisen metsätien, mikä oli yksi mun maamerkki. Ja siitä sit arvioin tän kohan. Ihan jees. Nyt sit vaan pitää lähteä tamppailemaan telttapaikkaa johonkin tonne. Tossa olisi varmaan semmonen kohta, että jos aurinko paistaa aamulla, niin se olisi vähän niinku idästä ja etelästä sitten paistaisi siihen. Mä katselin, että onko tässä joku moottorikelkkaurakin mennyt, et joskus kauan sitten, että tommonen vähän vaimeen jälki tossa ehkä on. En tiedä. No mä joudun nyt kuitenkin tamppaamaan tän telttapaikan uudestaan. Mä en ihan aidosti tiedä, että mitä mä teen tässä väärin. Mullahan oli viime talvena sama ongelma, että silloin mä tamppasin näitä lumia ihan kunnolla ja annoin jonkun aikaa jähmettyä ja meni jalka läpi. Ja nyt mä yritin silleen, että mä aika hellästi tepsuttelin siinä päällä ja se tuntui jotenkin hyvältä ja mä annoin sen jähmettyä varmaan tunnin. Mutta sit kun mä laittaa telttaa, niin meni sit jalka läpi jonnekin polveen tai reiteen asti ainakin. Vähän jotenkin rasittavaa, mutta eipä tässä kai. Ei täällä oikein muutakaan tekemistä ole. Nyt jos paikalla on joku kameravalmistaja, kenelle yksi eräjorma voisi myydä sielunsa sponsoridiiliä vastaan, niin hyvä homma. Mä pystyn siis ton kuun valossa toimimaan täällä oikeastaan. Pystyn tekemään kaiken mitä pitääkin tehdä, mutta tää mun kamera ei vaan kykene tämmöiseen pimeyteen. Joskus 5 jälkeen lähdin liikkeelle ja kello on nyt jotain 11 ja olisin valmis menemään nukkumaan. Vähän venähti. Vaikka onkin lomalla, niin pitää varmaan laittaa herätyskello huomenna.
Olisi nimittäin ihan hyvä herätä jo ennen kuin aurinko nousee. Valosan aika on niin vähän, niin jos sitten aikaisin liikkeellä. Mä en ole hirveästi vielä puhunut tästä, että minkälainen tämä mun reittisuunnitelma on. Mutta siis se on ainakin ollut semmonen, että on nyt täällä Ukonahon suunnalla. Ja mä lähtisin tästä tommoselle Saarilammelle, mistä mä sitten etenisin tommoselle Suolammin suolle. Sieltä Vasikkavaaralle, sitten Raatesuolle ja Raatelammelle, mistä mä menisin itse Pajupuron suolle, mikä on tuolla alueen niin kuin eteläosissa. Sieltä se tekisin sitten koukkauksen tommosen Kirvesnoron kautta ja sitten takas vähän niin kuin tonne alueen keskikohdille, tommoselle Tuohisuolle ja sitten siitä pikkuhiljaa vähän niin kuin ton Suolammin suon kautta melkein eri reunaa vaan sinne ja sitten takaisin tänne samalle seudulle, missä mä nyt oon. Voi itse asiassa olla, että mä oon viimeisen yön tässä samassa telttapaikassa, että nythän on hyvä pohja tasattu ja tälleen. Täällä ei tuommoista retkeilyrakennetta oikeastaan oo, tai siis ei oo. Muutama joku rakennus löytyy. Yksi on kyllä ihan ilmakuvista pääteltävissä, että se on vaan seinärakenteet ilman kattoa. Mutta sitten tuossa alueen keskellä on joku Noitula-niminen kämppä. Mä siis huomasin vaan maastokartassa, että siinä on rakennus ja siinä on niinku tilan nimenä se Noitula. Mutta se on kyllä siis ihan valtion mailla tällä alueella. Et en tiedä mikä kämppä se on. Et mä löysin vaan jonkun maininnan siitä jossain hoitoa käyttösuunnitelmasta, että semmonen kämppä täällä on. Ajattelin käydä tsekkaamassa sen, että en mä nyt jätä mitään sen varaa, että jos se on pystyssä ja sinne pääsee sisään, niin tuskenpa siellä on polttopuita kaminan vieressä valmiina. Mutta ihan mielenkiintoista. Sitten tuossa Saarilammen vieressä on myös joku kämppä, mikä tulee varmaan huomenna aamupäivällä vastaan. Niin mä käyn katsoa, että mikä sekin on. Et nehän voi ihan hyvin olla jotain yksityisiä kämppiä, eikä mulla ole niihin mitään asiaa, mutta käynpähän vilkaisee. En muuten tiedä, minkä takia mä höpötin noista tölleistä, kun luontoahan mä tulin tänne kattelemaan. Sitä mä odotan eniten. Mutta huomenna jatkuu. Hyvää yötä. Huomenta. Mulla on tässä lumensulattelut ja aamupuuron keittäminen meneillään. Mulla on mukana nyt mun ensimmäinen retkikeitin, eli ihan tämmönen klassinen kaasutrangia. Mä ajattelin, että tää voisi olla hyvä tällä reissulla, kun tää on vähän vakaampi lumella. Ja olisi ehkä vähän turvallisempaa sitten kokkailla tässä teltan eteisessä. Pitää tietysti varoa muinakin vuoden aikoina ton keittimen kanssa. Tässä on vähän semmonen oma kokoaminen, kun siinä on niin monta osaa ja ei oo kiinteitä sytytintäkään, että pitää noin tulukset aina olla siinä lähellä. Mutta tässä on aika hyvä toi lumensulatuskapasiteettikin, että tällä reissullahan pitää about kaikki lumet sulattaa. Ellei tuolla nyt sit tuu vastaan jotain puroa, mikä olisi jostain kohtia niin kuin auki virtakohdasta. Ja on mulla kyllä kirves mukana, että voisimme periaatteessa jonkun lammen jäätäkin kokeilla, mutta siinä saattaa olla kyllä 0,5 metriä jäätä, kuvittelisin. Mut kyllä se näin menee. Mulla on tommonen ruokatermarikin mukana. Eli mä nyt tässä aamulla jo keittelen vedet siihen ja pistän tänään jonkun Meksikonpadan hautumaan, niin ei tarvittais päivällä sitten muuta kuin kaivaa se termari esiin ja syödä siitä. No niin, kello on jotain 9. Mä oon aloittanut mun matkan kohti Saarilampea ja sieltä sitten ehkä tonne Vasikkavaaran suuntaan. Pari tuntia meni tossa aamutoimissa. Oli vähän jotenkin kankea olo ja mä tein silleen tyhmästi, että mä en eilen illalla jo sulettanut valmiiksi vettä termospulloihin, niin siihen meni aikaa. Mutta mulla on nyt termospulloissa 1,5 litraa kuumaa tai lämmintä vettä. Sitten juomapullossa 0,5 litraa, ei kun litra. Kuinka paljon se on? No joo, juomapullossakin kylmää vettä. Ja sitten vielä ruokatermoksessa se Meksikonpata oottelemassa. Niin oli se ihan hyvä tehdä nyt kunnolla.
Joo, tässä Saarilammen rannalla on tosiaan semmonen pieni kämppä. Ympäröivästä hangesta pystyi päättelemään, että se on ihan käytössäkin. Mut siinä ei ollut mitään nimeä ovessa, eikä sisällä ollut vieraskirjaa. Niin en mä sit siihen jäänyt mitään enempiä ihmettelemään. Mulla oli vähän huono onnea tuossa loppuvuonna näiden retkiolosuhteiden kanssa. Et lokakuussa olin siellä Kainuussa, missä mulla on videokin, kun satoi vettä koko ajan ja se korpi tulvi jotenkin ihan hirveesti. Ja sit joulukuun alussa mä olin menossa tuonne Sipoonkorpeen hiihtämään ja sehän nyt ei ole mitään kovin optimaalista metsäsuksiseutua. Mutta mulla on yksi suunnitelma, mikä olisi toteutuessa ihan hauska juttu. Mut siellä ei sit vaan riittänyt lumi. Ja mä hiidin aika pitkälle sinne korpeen ja sitten oli vaan pakko todeta, että käännyn takaspäin. Ja siinä meni sen verran aikaa, että mä en kerennyt sinä päivänä sit mihinkään muuallekaan. No, sit mä päätin lähteä seuraavana viikonloppuna reissuun. Ja siinä kävi sit niin, että viikolla alettiin lupaamaan jotain jäistä tihkua, ellei jopa vesisadetta Etelä-Suomeen. Ja joudun hylkäämään yhden suunnitelman, mikä olisi ollut tuolla tapahtunut Kymenlaaksossa, missä mä en ole tainnut käydä eräilemässä. Tai en ole ihan varma, mut joo, Sitten mä lähdin sinne renkoon sinne samaiselle 7 lammin suolle, missä mä olin viime talvena availemassa hiihtokautta. Ja kävin aika paljon pidemmällä siellä suolla verrattuna siihen, mitä mä tein silloin ekalla kerralla. Mutta se oli tosi raskasta se hiihto ja sit se ilma alkoi kostumaan siinä myöhemmin iltapäivällä. Ja se alkoi olemaan niinku todella rankkaa duunia se hiihtäminen. Tässä hommassahan ei ole suorastaan mitään järkeä tämmöisillä hankikannoilla. Tai välillä se hankikanto on itse asiassa ihan olematon. Tuo ahkiokin tulee tuossa perässä välillä semmosessa urassa, mikä on syvempi kuin se ahkio itse. Aika raskasta hommaa. Niin, mä käännyn jälleen kerran ennen maalia takaisinpäin. No, mä sitten menin leiriin illaksi ihan silleen hyvillä mielin, että pitkä ilta oli tulossa, mutta ei siinä mitään. Mut sit sielläkin alkoi satamaan sitä vettä ihan kunnolla. Ja sieltä puista alkoi putoilemaan semmosia ihmesohjopommeja sen mun teltan päälle, että vaikka se kestää aika kovaakin keliin, niin sitä se ei kestänyt, että monta tuntia putoili semmoista veden kostuttamia ja raskauttamia lumiköntsiä siihen päälle ja sitä alkoi kertymäänkin siihen teltan päälle sitten. Ja no, ei se nyt niin pahalta näytä tässä, mutta kun on tullut koko illan tuohon teltan päälle, niin sitä kosteutta on päässyt sinne sisälle tosi paljon. Ja sitä vettä on ihan suorastaan roiskunut mun päälle. Sitten mä mietin siinä jossain vaiheessa, että mä voisin nukkua vaikka sikiöasennossa siinä teltan keskellä. Ja että ihan sama, että kun saa vähän nukuttua, mutta sitten mä alkoi kuumottaa, että sitä vettä tulee niin paljon, että kaikki kivet ja kannot paljastuu esiin siellä metsässä. Ja sitten kun olisi muutenkin raskasta lunta ja pitäisi semmosiakin väistellä, niin se olisi ihan kauheeta. Niin aikaisemmin mä mietin, että olisiko pitänyt leiriytyä sinne suolle, mutta mä huomasin silloin, että siinä päivän aikana, että siellä oli aika paljon märkää siellä lumen alla. Niin mä hiidin sit sieltä pois ja oli todella raskaat 2 kilometriä. Loppupätkä vielä semmoista autotien viertä, semmosessa rinteessä tavallaan siinä pientareella. En viittinyt ajaa ihan kaistan vieressä, kun ei ollut heijastinliiviä. Olisin säikättänyt autoilijat ja oli se riski, että ahki olisi valahtanut siihen tielle. Se oli aika ikävä reissu sitten. No nyt tännekin on sitten huomiseksi luvattu mahdollisesti räntää. Tää hiihtäminen on välillä tosi raskasta. Mut mä oon niin pieni ja merkityksetyn osa tätä universumia, että en mä näe tässä mitään henkilökohtaista. Mut vähän huonoa säkää vaan. Niin mä oon asennoinut nyt tähänkin reissuun silleen, että kunhan nyt vähän näen tätä paikkaa ja jos me nyt ihan alkuperäistä suunnitelmaa pysty toteuttamaan, niin ei se mitään. Pitää nyt vaan mennä silleen jaksamisen mukaan ja miten pääsee.
Mä oon nyt Suolammin suolla. Jossain tuolla mun takana jää ja lumen alla on Suolampi. Mä olin leikitellyt ajatuksella, että mä olisin hiihtänyt sinne Vasikkavaaran päälle. Se on kai vähän korkeampi kukkula täällä. Mutta ei siinä ole kyllä mitään järkeä. Ei mulla riittäisi aikaa eikä voimatkaan varmaan sinne. Enkä mä tiedä, olisiko siellä mitään maisemiikaan sitten. Niin mä hiihdän tässä suolla hetken. Sitten pitää koukkasta tosta ikävästi jonkun metsän läpi sinne Vasikkavaaran eteläpuolelle. Siellä on semmonen raatesuoja Raatelampi, minne seudulle mä oon ehkä ensi syöksi sitten leiriytymässä. Se ei olisi se Noitula-niminen kämppäkään mitenkään nyt kovin kaukana, mutta ei oo nyt jotenkin semmonen fiilis, että tarvis sinne päin mennä. Mä haluan käydä kuitenkin täälläkin läntisemmässä osassa tätä aluetta. No ei se olisi kuin 100 metriä tuosta metsän läpi. Eilisen perusteella se voi olla tosi rankka pätkä tai sitten se menee ihan heittämällä. Katsotaan. Tuolla edessäpäin on se Raatelampi, kuten hyvin selkeästi näkyy. Tässä on vielä jonkin aikaa valosaa jäljellä, niin me taidaan vielä painella tonne etelän suuntaan kohti sitä varsinaista Pajupuron suota. Pidän kyllä ehkä jonkun pienen tauon tässä. Oli jotenkin kuumottava tilanne äsken. Mä hiitelen tässä Raatelammin rannalla ja yhtäkkiä vaan kuului hirveä humps. Ja mä tunsin, että mä valahdin vähän alaspäin. Ja sitten mä huomasin, että 4 metriä alueelta tosta ympäriltä on niinku haljennut lumikerrosta. Tuli vähän kiire, en tiedä mikä siinä oli. Ei se välttämättä ollut mitään oikeasti, mutta juu. No saatiinpa vilaus sitä Vasikkavaaraakin tähän. Se jäi nyt tonne kauas Raatelammin pohjoispuolelle. Ehkä joku toinen kerta sitten. Raatepuro virtaa tossa ja mä vähän niinku seurailen siitä. Mä voisin tavallaan kurotella ja ottaa vettä siitä, mutta se tossa aikaisemmin näytti aika samealta. Niin kyllä se varmaan sulatushommiksi menee. Tässä on vielä kyllä jonkun verran valoa jäljellä. Mutta mä oon hiihtänyt ihan hyvän matkaa tänään, niin alan nyt rakentaa tähän leiripaikkaa. Tänään kyllä polkee tuon lumen nyt ihan kunnolla, ettei sit tarvi uudestaan tehdä sitä myöhemmin. No alkaisiko se olemaan kohta? Joo, mä vedin lämmintä päälle ja tein itselleni ruokaa ja aloitin lumensulatushommat. Pitää kyllä aamulla vielä sulattaa vähän, mutta suurimman osan saa tehtyä nyt. Huomenta. Nukuin ihan hyvin ja heräsin ihan itsekseni kello 6. Vähän ankea aamu kyllä, että tänne on kertynyt aika paljon kosteutta tänne telttaan, ylläri. Mutta ei auta tässä muu kuin nyt tehdä aamiaista ja sit vähän vielä sulattaa vettä ja lähtee liikkeelle. Eilen illalla ei hirveästi jaksanut enää mitään tehdä sen jälkeen kun oli syönyt. Mä menin nukkuun joskus 8 maissa. Mä oon monesti miettinyt, viimeksi äsken, että pitäisi kyllä olla isompi teltta näitä talvireissuja varten. Kaikki operoiminen on jotenkin tosi vaikeeta, kun täällä on niin ahasta ja ei halus koskea seiniin yhtään enemmän kuin on tarpeen. On vähän semmoista jotenkin säätöä. Mutta niin plussapuolen tässä on kyllä se, että toi retkikeittimen hukkalämpökin vähän lämmittää tätä telttaa. Että se on, tietysti tuntuu ihan mukavalta. Sitten jos ton eteisen tuuletussaukon pitää auki, niin musta tuntuu, että jonkun verran sitä kosteutta poistuukin. Tai ei sit ainakaan sit niinku sinä aikana kerry.
No niin, hiihto jatkuu taas. En mä kovin paljon aikaisemmin päässyt liikkeelle, vaikka mä heräsin tänään melkein tunnin aikaisemmin ja olin sulatellut sitä vettä valmiiksi jo eilen illalla. Ei jotenkin huvittanut lähteä kuitenkaan hiihtää semmosessa aamuhämärässä, niin kai mä sit jotenkin alitajuntaisesti tai enemmän tajuntaisesti hidastin sitä aamua siinä, mutta ei siinä mitään. Mä aion kiertää tommosen Tuohiahon tänään vastapäivään. Mä menen hetken aikaa etelään tässä Raatepuron varrella. Sitten mä kierrän sen sieltä Kirvesnoron kautta. Mä en siis tiedä, onko se Kirvesnoro, se on vaan paikan nimi, mitä mä oon käyttänyt suuntana. Sieltä sitten Tuohisuon kautta sinne Noitula-nimiselle kämpälle. En tosiaankaan halua elätellä mitään toivoja, mutta mä ajattelen, että jos sinne kämppään nyt pääsee vaikka sisään vaan ja ei haise ihan homeelta, niin voisin olla siinä ehkä ensi yön. Vaikka niinku kylmässä kämpässä varmaankin saa sitten viettää aikaa. Kävi vähän yksitoikkoiseksi tää Tuohiahon kierto, kun mä olisin kuitenkin vaan kääntynyt vähän niinku takaspäin siellä toisella puolella. Sitten se maastokin alkaa siinä laskeutua aika paljon sinne alaspäin, niin sieltä olisi ollut aikamoinen nousu takaisin. Niin mä lähdin menee tästä Tuohiahon yli vaan. Lunta putoilee vähän puista. Piti laittaa nämä läpät korville, ettei toi karva kastu. Tässä näkyy todella himmeinen Saarijoki. Tämä sama joki lähti siitä Saarilammesta, missä mä kävin eilen. Tän varrella se Noitulakin on. Tossa olisi kai joku suvantokohta edessäpäin, mistä ainakin pääsis yli. Niissä yleensä on niin pieni virtaus. Mutta tässäkin näyttäisi olevan semmonen kohta, että pääsee ihan heittämällä, niin mä menen nyt jo tonne oikealle puolelle. Aikas autenttinen pirtti. No niin, vajaan 5 tunnin hiidon jälkeen mä oon saapunut tänne Noitulaan. Tää on tosiaan aika elämään nähnyt mörskä, mut kyllä mä taidan tähän ensi yöksi jäädä. Pari polttopuutakin tossa on, mutta mä en tiedä kuka ne on tänne tuonut ja mä en halua polttaa niitä, kun mä en vois oikeastaan antaa mitään takas. Ei huvita lähteä tuolta hangen alta etsimään mitään oksia poltettavaksi, enkä mä ala tietystikään mitään puuta kaatamaan. Mutta kun mä laitan lämmintä päällä ja puuhailen tässä, suunnittelen lumia ja
kokkailen ja tälleen, niin kyllä tässä varmaan ihan mukavasti pystyy olemaan, niin mukavasti kuin näissä olosuhteissa voi olla. Joo, mä ensitöikseni levitän makuupussia teltaan johonkin tuulettumaan ja ehkä jopa kuivumaan. Sitten mä voisin raivata jonkinlaisen reitin tuohon lumenottopaikalle, niin saan sitten tehty itselleni vähän vettä. Ois mulla se vaihtoehto, että tekisin reijän tonne jokeenkin, mutta en mä ehkä lähde siihen nyt. Se on ihan hyvä puuhaa se lumen sulattelukin. Monesti kun mä käytän tämmösiä palveluja, niin kuin autiotupa tai huollettu tulipaikka, mä mietin myös sitä skenaarioa, että mitä jos mulla ei olisi nyt sitä mahdollisuutta. Niin tänään jos sitä ei olisi, niin mä olisin vaan pistänyt teltan pystyyn tosi aikaisin ja olisin levittänyt makuupussin sinne. Olisin pistänyt kaikki mahdolliset räppänät auki ja ehkä jopa ovenkin ja olisin lähtenyt hiihtelemään vaikka seuraavan päivän latua jo valmiiksi. Mulla on retkikeitin kaasuukin sen verran, että mä pystyn kyllä lämmittämään sitä telttaakin aika reippaasti. Lähdin pikku iltapäivän hiidoille, kun on vielä valosaa. Teen tässä latua samalla valmiiksi huomisaamulle. Ei ala päivä niin tuskaisesti sit. Maisemat on kyllä hienot. No nyt on eeppistä. Tää hernekeittopurkki on ollut mulla mukana ties kuinka pitkään. Tää on nähnyt kaiken maailman reissua, mutta ei oo tullut jostain syystä syödyksi. Tänään ajattelin vetästä tää huiviin. Moni kanava tekee jossain vaiheessa semmosen, missä mennään nyt, tai mikä on kanavan tulevaisuusvideon, kun niillä on jotain isoja elämänmuutoksia tekeillä. No mä en nyt ajatellut tehdä mitään erillistä videoa, mutta olisi muutama juttu, mitkä ehkä vaikuttaa tähän kanavaan. Ensimmäisenä on se, että mä aloitin tuossa syksyllä opiskelemaan töiden ohella insinööriopinnot, ja ne on siis ihan mun omaa alaa, mutta on kyllä ollut jotenkin tosi vaikea tottua siihen opiskeluun, että se on ollut aikaa vievää ja aika raskasta hommaa. Sitten kun sitä tekee etänä, niin siinä on pitänyt jotenkin aikatauluttaa itsekin niitä juttuja, ja se on ollut jotenkin yllättävän vaikeaa. Mullakin on hetki vierähtänyt, kun mä oon ollut koulussa, ja joo, on silloin jotain tietokoneita käytetty, mutta on se ollut aika paljon semmoista, että opettaja on siinä edessä ja käskee, ja sitten on kynä ja paperi tyyppistä opiskelua. Sitten tuossa vuodenvaihteessa me muutettiin, ja siis se on kiva kämppä, tosi kivalla seudulla, ja tälleen, sehän on tosi siisti juttu, mutta kun se muuttokin on monesti sit aika syvältä, että kun se olisi vaan sitä, että pitää kantaa joku sohva kämppää ja sisustaa, mutta siinäkin on jotenkin sitä oheissäätöä niin paljon, ja mä oon jotenkin semmonen yliajattelija, että siitäkin on jotenkin paljon ottanut stressiä. Sitten viimeisimpänä, mut ei vähäisimpänä, on se, että meillä on semmonen aika ihana elämäntilanne tässä meneillään. Ollaan tuossa jonkun ajan päästä saamassa poika, meidän ensimmäinen lapsi. Ja sehän on siis ihan parasta, mitä mä tiedän tällä hetkellä. Tuntuu oikealta. Niin ihanaa kuin se onkin, niin jotenkin sitäkin prosessoi tuossa taustalla koko ajan. On jotenkin vaikea keskittyä asioihin ja ei oikein miten sen nyt selittäisi.
se on jotenkin pyörinyt paljon mielessä. Ja siis vaikka joku tämmönen talvivallushomma ei ole mitään hengenvaarallista ekstremeurheilua, jostain tekee niinku varovasti. Ja onhan mulla tähänkin asti ollut syitä, että minkä takia mun pitää niin sanotusti selviä hengissä himaan näiltä reissulta. Niin se on jotenkin korostunut nyt tosi paljon. Silleen, jotenkin, että siellä on kohta semmonen pieni ihminen, kuka tarvitsee, että mä oon läsnä siinä, että se oppii elämään. Niin se on aika moistaa. Jotenkin nyt se huomaa tällä reissulla tosi paljon, vaikka mä oon tiennyt tämän jutun jo tuossa niinku parin viime videonkin aikana. Mutta tää onkin itse asiassa se viimeinen ajankohta, kun me viittiin lähteä tälle reissulle ennen laskettua aikaa. Ja mulla on siltikin puhelinyhteydessä koko ajan tonne etelään, että jos tulisi soitto, että siellä alkaa tapahtumaan, niin no sit mä vaan lähtisin hiihtää tonne Vitostielle. Mutta siihen nyt on vielä sen verran aikaa. Olen sen verran vastuullinen, että lähden just tosi hyvissä ajoin etukäteen. Mutta jos ihmettelette, että tulee vaikka tulevaisuudessa joku pitkä tauko, ettei tule videoa, tai mietitte, että minkä takia mä oon lähtenyt reissulle silleen ihan väkisin, vaikka mä oon tiennyt, että on huonoa keliä tulossa. Tai jos mä oon vaan jossain ihme tiloissa näillä videoilla, niin näillä edellä mainituilla seikoilla saattaa olla niin jotain tekemistä asian kanssa. Joo. Huomenta. Kello on 7:30 ja alkaa tuo aurinkokin nousemaan tuolta metsän takaa. Nukuin ihan hyvin täällä kylmässä pirtissä. Itse asiassa aika pitkään. Heräilin vähän, kun kolotti vähän jotenkin tonne Reiteen tai Pepun seudulle. Vähän ikävää. Mutta eipä siinä mitään. Mä oon vielä tämän päivän täällä ja ensi syönkin siis. Ja mä ajattelin ihan tosissaan lerytyä siihen samaan paikkaan, missä mä olin ensimmäisenä yönä. Siinä on paikka valmiina, tampattuna, mitä nyt ehkä vähän satanut lunta päällä. Se on niinku mun pois lähtemisen kannalta täältä niinku semmonen optimaalisin paikka. Sinne ei ole mikään kauhea matka ja mä tein sitä latuukin eilen sinne hyvin. Mikä vähän helpottaa sitä aamun taivalta. Niin ei ole nyt mikään kauhea kierre tässä lähteekään, mutta perus lumensulattelua ja puuroa ja aamukahvia ja sitten mä laitan tuohon termariin vähän ruokaa ja tämmöiset perus aamutoimet. Näkemiin vaan Noitula ja pitkää ikää. Siellä näkyy se Saarilampi jo. Siitä lähtee toi Saarijoki, mikä tosiaan menee siitä Noitulankin ohi. Latu loppui äsken. Eilisen telttateuvo ei ole siis opastamassa tämän päivän telttateuvoa. Tänään toi hanki kantaa ehkä vähän paremmin. Tosi aika tommonen arktinen tuuli puhaltaa.
Nyt tuli vastaan tää mun toissapäiväinen latu. Oho, kelo on kaatunut mun ladulle. Tässä on melkein käynyt läheltä pititilanne. No niin, mä oon saavuttanut nyt leirin numero 1, eli leirin numero 4 myös. Mulla on semmonen toimintasuunnitelma, että mä vedän ihan ekaksi nuudelit ja vevaplastut huiviin, mitkä mä teen tähän termostaattiin aamulla. Sitten mä laitan tuon mun teltan pystyyn, mutta mä en laita mitään tavaraa sinne sisään vielä. Siinä on vielä jonkun verran kosteutta, huomasin tuossa aamulla. Niin mä ajattelin, että mä annan sen kosteuden, mikä on sisä- ja ulkoteltas, annan sen jäätyä sinne. Niin se voi sitten olla aika helppo ravistella pois siitä. Sitten niin kuin jäähileet liukuu kivasti siitä katon päältä pois. Jos sinne sisäteltan lattialle putoilee sitä jäätä, niin senkin voi sitten lakastaa vaan pois ennen kuin mä pistän noin makualustat ja tämmöset sinne. Tää oli aika tuulinen paikka. En voi ankkuroida sitä telttaa kyllä nyt noilla suksilla ja suksisauvoilla, koska mulla on aikomuksena vielä lähteä hiihtelemään. Ilman ahkioa tietysti. Kello ei ole paljon mitään vielä. No niin, teltta on nyt pystyssä ja se saa tosiaan jäätyä siinä hetken. Mä lähden avaamaan latua huomiselle. Mullahan on se saapumissillan latu kyllä siellä, mutta ei se yhtään haittaa, että sitä käy vähän vahvistamassa. Siellä on tuli tehtyä myös muutama aika turha mutka, niin jos mä muistan ne paikat, niin mä oikasen ne. Mähän teen aika paljon tätä, että mä avaan latuja huomiselle. Joku voisi miettiä, että minkä takia mä en vaan hiidä suoraan sinne mun määränpäähän. Mutta se voi olla, että mä en halua vaan niinku leiriytyä maantien läheisyyteen tai johonkin hakkuaukion reunaan. Ja ilman tota ahkioa tää hiihtäminen on siis tosi kevyttä hommaa. Tää on ihan niinku mukavaa ajanvietettä. No ei se mun jäädytyskikka toiminut ihan niin hyvin kuin mä odotin, mutta kyllä täällä pystyy olemaan. Mä laitoin myös lunta tonne liepeiden päälle, kaikkialle muualle paitsi tuohon oven kohdalle. Niin tuo kylmä tuuli ei pääse ihan täysin sieltä liepeiden alta puhaltamaan tänne. Kiehotan kohta TV:tä ja vedän lämmintä vaatetta päälle ja kyllä mä tässä kokkailenkin sit jossain vaiheessa, niin kyllä täällä lämpötila nousee ja saa oloni ihan mukavaksi. Huomenna aamulla on varmasti kosteutta, mutta se ei huomenna aamulla haittaa, kun mä lähden menee täältä. Huomenta. Uni on tullut tällä reissulla kyllä aika hyvin. Mä menin eilen nukkumaan joskus 8 pintaa ja heräsin äsken 6. Tai kyllä mä tossa aamuyöllä heräsin joksikuksi aikaa pyörimään, mutta kyllä se uni sieltä vielä tuli. Eilisilta meni tässä teltassa, että oli semmoista pientä askaretta siinä ja mulla oli kaikki vaatteet päällä, niin pystyi olemaan. En mä ainakaan hirveemmin palellu. Mä en jaksa nyt tänä aamuna pestä puurokattilaa, niin mä keitän aamiaiseksi nakkeja, joita mulla oli tuolla ahkiossa vielä. Sitten mä laitan leirin pakettia ja lähden hiihtelee tonne Viitostielle. Joo, alkaa tää reissu olemaan vähän niinku paketissa. Oli kyllä hienoa, vaikka jossain vaiheessa siinä alussa mä mietin, että tuleekohan tästä mitään. Hiihtäminen oli sen verran raskasta ja talvivaelluksen muutkin ongelmat oli siinä läsnä aika ajoin. Enkä päässyt tutkimaan tuota aluetta niin läpikotaisin kuin alun perin oli tarkoitus. Mutta ei se kyllä haittaa yhtään. Tulihan nähtyä hienoja maisemia ja
ei mulla kyllä yhtään niin kuin aika mennyt hukkaan. Mulla oli koko ajan jotain tekemistä ja silloin kun ei ollut, niin se oli ihan hyvin ansaittua lepoa. Semmoiseen hyvään erämaiseen fiilikseenkin tuolla pääsi. Jotenkin ihan ehdottomasti tekemisen arvoinen reissu. Se oli se Noitula aika mielenkiintoinen paikka. Olisi ihan kiva tietää, että mikä se historia on. Mutta se ei taida ihan Metsähallituksen standardeja täyttää mukavuustasoltaan, mutta kyllä se mulle kelpasi. Muista ihmisistä ei näkynyt muita merkkejä kuin ne jotkut ladut siinä Saarilammen kopin ympäristössä, mutta ei ne sitten enää siellä myöhemmin niin sanotusti syvemmällä siellä alueella näkynyt. Kyllä, mitähän tähän nyt sanois. Kiitos kun katsoit tänne asti ja kiitos kaikille teille, ketkä olette noita mun aikaisempia videoita katsellut ja olette sinne jättänyt kommentteja ja tykkäyksiä. Ei oo pakko, mutta saa alkaa seuraa kanavaa, jos ei vielä seuraa. Tässä vaiheessa vuotta mä varmaan toivotan hyviä talven jatkoja ja hyvää hiihtolomaa kaikille niille, kenellä semmonen on vielä edessä. Se on moro.